Kuningaskotka, Janne Ahonen, tämän loisteliaan, aivan käsittämättömän hienon kauden huipennukseen, viimeiseen hyppyyn lentomäessä Planitzassa. Tommi Nikusen merkki kestää siellä hetken. Vastavirtausta on tarjolla myös Janne Ahoselle, kun sieltä lähdetään viimeiseen hyppyyn tällä kaudella. Hän on kiinni tämän kilpailun voitossakin onnistuessaan, ja sieltä tulee Janne aivan käsittämätön hyppy, jonka hän kaatuu. Toivon mukaan ei satu pahasti, se oli karmea hyppy. Kaamea hyppy, nyt menee jo liian vaaralliseksi tämä touhu. Aikamoinen tälli sattui tuonne pakaraan ja kyllä pahan näköisesti. Ai, Janne 240, se olisi uusi maailman ennätys, mutta nyt ei murehdita niitä, nimittäin tässä on pahan näköinen tilanne. Tämä on kyllä surkea asia, siellä Janne näyttää vähän, että tuonne häntäluun seutuville on osattunut ja kyllä se oli ikävän näköinen tilanne ja tämä... Tällaista päätöstä tämä kausi ei olisi ansainnut kyllä missään nimessä. Muistakaa nyt kaikki niin kuin mekin täällä, että nopeus on yli 100 kilometriä tunnissa ja reippaasti hyppyrin keulalla. Ja tästä lähennellään 100-230 kun pudotaan. Kyllä, mutta nyt Janne latasi kyllä täysillä tähän viimeiseen hyppyyn, eikä varmistellut yhtään. Ja on todella loistava suoritus, kyllä sitä parasta Jannea, mitä ollaan nähty. Mutta Janne on vaan niin korkealla täällä, Jannelle on vaan liikaa vauhtia joutuu ottamaan hyppy alas. Ja kun tullaan tasamalle, niin toi isku on todella kova. Ja vielä tuo suksien päälle lyö häntäluunsa, niin... Varmasti tekee kipeätä, mutta toivotaan nyt, että siellä ei ole mitään pahempaa, että olisi pelkkä kova tärsky vaan, että ei olisi käynyt kumminkaan luitten eikä minkään muunkaan päälle. Yleisö kannustaa ja huutaa täällä Jannea ja se on hieno asia, eli suurin osa katsojista on ulkomaalaisia ja kuuluttajia myöten täällä. Ja Janne vilkuttelee sieltä yleisölle viidenneksi ja tässähän oli kyllä sellainen... Sissi meininki, 240 metriä. Tässä oli sellainen meininki, että